Mm. Aloitetaan. Kaikki systeemit ovat toivon mukaan kunnossa. Hienoa. Tuon teille yhden kohdan, minkä mä löysin tänään ja mä haluan puhua siitä sen takia, että oli tullut tietoa tällaista henkilöä kuin Pavel Kosnolok, joka on tasan tarkkaan tullut A-paikasta B-paikkaan ja näytän sen tässä näin. On tullut tällainen Suomen medialle ja tämä tarkempi systeemi on tietenkin tuolla, hetki mennäänpä takaisin, löytyy tasan tarkkaan Ilta-Sanomista, kun mä pystyn näkemään näitä. Ja mä rupesin miettimään yhtä asiaa. Meidän koulussa oli muistaakseni yksi henkilö, jonka nimi oli Pavel, mutta mä en valitettavasti muista hänen sukunimeänsä. Mutta mulla on hänen takkinsa, joka on osa ammattiopistoluovia. Mikäli te haluatte etsiä tietoa hänestä, hänet on luultavimmin mahdollista löytää Suomen koulutiedoista, kun hän oli Suomessa ammattiopistokoulussa. Mutta en tiedä, onko kyseessä sama henkilö, mutta joka tapauksessa se, että on se hyvä, jos istuttaisiin alas. Kumminkin, mitä meillä on ollut historiallisesti niin kuin asioita, niin olisi hyvä pitää välit, mutta linja ja kaikki muut, niin pitää olla oikein. Voin sanoa sen, että mä nyt puhun suoraan Suomen suurlähetystölle ja sekä Venäjän suurlähetystölle. Peruskansalaisena perussana käytän suoraan sanaa tähän, että ennen kuin jatkan sananvapautta. Jos loukkaan jotakin, pahoittelen sitä, enkä halua aiheuttaa kriisiä maassa ja myös mediassa. Mikäli tämä nyt sitten on tullut periaatteessa, että halutaan jutella jollekin tai keskustella, niin meidän nykypäivämme tässä maassa, mikä ikinä onkaan, on erittäin mielenkiintoinen. Pahoittelut siitä, mulla on streamisysteemin rekordi joku tuli. Joten tämä kaikki, minkä olen tehnyt, mitä te ette kuulette, niin on osittain mun Streamlabsin kategoriasta. Tämän ei pitäisi näkyä missään tietääkseni, mutta tiedän, että kun chatti tekee jotain, niin tuo ääni kuuluu. Jatketaan. Nytten tietenkin sitten, kun olen vielä peruskansalainen ja olen myös osittain kirkkoherra, kristitty ja olen pappi. Teille tiedoksi. Joten jos nyt haluttaisiin istua alas kirjaimellisesti ja jutella, niin rauha on parempi kuin sota, vaikka Raamatussa ja muissa on sanottu, että ihmiset menee vastaan ihmisiä ja niin edespäin. Te tiedätte, ja ne on aikana käynyt toteen, mutta jos me käytetään historiaa esimerkkinä tässä näin. Tässä myös, mitä mä nyt haluan ottaa ehkä huomioon, se, että informaatio, mitä on mahdollisesti saatavilla, kaikki ei ole luotettavia tietenkään missään. Kaikki pitää ehkä ottaa silleen, sanotaanko, miettiä, onko tämä nyt totta vai ei. Halutaanko tällä aiheuttaa jotain vai ei. Tietenkin meidän systeemit YouTubessa, mitä olen katsonut esimerkiksi yksi kohta tai yksi sana yhdestä systeemistä, on tullut puolustusvoimilta.
että miten median puolustusvoimat toimii, ja sanottiin, että se on jokin asia siinä videossa. Sen enempää en mainitse, mutta jos nyt on sanottu, että tulisi postissa asioita, niin olen valmis puolustamaan tätä maata tietenkin, mutta myös se, että meidän pitäisi miettiä oikeita ratkaisuja eikä vain syyttää sormella, että jokin tekee noin, ja on muissakin historiallisesti ihmiset, jotka ovat tehneet väärin asioita, mutta oliko heillä vaihtoehtoa tehdä oikein vai väärin, mikä aiheutti heidät tekemään sen, mitä heidän piti tehdä. Jos me nyt käytetään sitten tätä taktiikkaa, niin te tiedätte periaatteessa, mistä me puhutaan. Ja tämä puheenaihe voi olla se, että jollain ei ollut vaihtoehtoja tehdä niin kuin piti. Myös muu maailma pitää ottaa huomioon. Olemme EU:ssa kiinni sekä Natossa. Ja myös meidän välit, mitä meillä on Venäjän ja Suomen välillä ollut, ovat nyt ehkä hiukan tiukat, sanotaanko näin. Ja se olisi hyvä, jos sitä saataisiin alas, jos mahdollista. Ja mä en halua, että historia toistaisi itseänsä niin pahasti, koska se on jo käynyt useasti, mutta mä veikkaan, jos mä saisin mustamaalata asioita näin esimerkillisenä ja teoreettisesti, mitä on tapahtunut aikaa kauan sitten. Ja oli liputuspäivä tuossa 1 päivä sitten. Kunnia heille kaikille, jotka kärsineet. Valitettavasti mulla ei ole hirveästi tilaa, joten Suomen lähetystö tai Suomi tai poliitikot, olkaa hyvä ja herätkää. Ja myös minä kiitän, että periaatteessa, että joku järkevä henkilö haluaisi edes neuvotella jostain. En tiedä tietenkään, mistä nämä neuvottelut tulevat puhumaan, mutta joka tapauksessa, jos vain otetaan joku yksi ihminen jostain ja siitä nostetaan hirveä halo, kuten esimerkiksi otetaan tällainen Turhapuro-systeemi tähän vitsinä tai esimerkkinä, joka on ehkä maailman hyvä ja huono esimerkki. Tiedätte varmaan Turhapuron armeijassa ja mitä siinä kävi sitten, kun kommunikointiongelma oli. Tämä tulee varmaan lopulta toteutumaan, vaikka siinä sitten vähän kävi eri tavalla siinä sitten elokuvassa, joten toivon, että Suomi oikeasti ei mene siihen linjalle, vaan istuisi alas neuvottelemaan jossain ja vaihtaisivat sitten kirjeitä. Ja Suomen historia muutenkin. Meidän kanssa on aika pitkä. Jotkut ehkä vihaa Venäjää, mutta ollaan mekin ollut Ruotsin vallan alla kauan sitten, mutta me ollaan kavereita. Osittain me ollaan puolustettu Ahvenanmaata, joka oli aluksi pelin esimerkiksi ruotsilais puhutaan oikeasti niin kuin niistä ajoista, mitkä oli hankalia. Tiedän, että on vielä sitä sukupolvea, jotka on joutunut karkaamaan tai sen jälkeen kokemaan esimerkiksi kylmää sotaa tai vastaavaa. Ja on paljon artikkeleita, mistä voitaisiin nostaa haloa. Mä toivon, että tähän saataisiin loppu, vaan sanotaan suoraan joko kyllä tai ei, tai sitten tehdään kompromissi. Ja se on kaikista hyvin vaihtoehto, mutta mikäli rauhaa ei saada tehtyä sitten esimerkiksi, mitä nyt on mediassa ollut, jos otetaan niin muu maa esimerkiksi tähän. Se, että esimerkiksi Trump oli tuolla neuvottelemassa ja pommitti melkein heti sen jälkeen asioita, niin se ei ole kovin hyvä idea, että niin kun käytetään taktiikoita, joita on not honorable, mutta jos me mietitään, että ihmiset siitä asti kun kehitettiin
asia, joka lentää, esimerkiksi bovi tai tykki, niin kuinka pitkältä matkalta me saadaan tuhottua asioita esimerkkinä. Suomeenhan yksi lauluissa, että ydinvoimaa me saa kärkeä tarkoittaen nuclear missiles. Me emme halua sitä tänne ehkä. Muuten kaikki puhdas energia on tervetullut. Tietenkin tuulivoima, aurinkoenergia ja muu vastaava. Tämä sitten on Suomen ekonomiaa, mutta sitten erikseen on teidän Venäjä suurlähetystö. Jos haluatte teidän ekonomia parantaa, tehkää niin kuin parhaaksi näette. Toivon, että Suomen suurlähetystö istuisi teidän kanssa alas miettimään suhteita, koska meillä on ollut aika kauan sitten myös suhteita myös silloin, kun ne suhteet olivat kirjat jopa poliisin kanssa. Ja tästä on tapauksia vuodelta 1080 esimerkkinä oli tällaista kaksi henkilöä, jotka oli vähän niin kuin mitä ne nyt oli. Ja siitä on dokumentti olemassa Suomessa. Ja Suomen poliisi ja Venäjä istuu alas miettimään, että miten saadaan tämä tietty asia loppumaan. Ja sen enempää asiasta en kerro ja toivon, että poliitikot voisivat oikeasti miettiä, mikä on järkeä. Ja ihmiset voisivat miettiä, että sitä, että, niin kuin, että onko tuo sana nyt niin väärin. Kannattaako jokaisen ikäisen suomalainen olla se NS-kirjaimellisesti se, että mikä elokuva nyt onkaan, että niin mielensä pahoittaja joka ikisestä sanasta. Mun mielestä ainoastaan yksi asia on ehkä oikea. Tämä on ainoastaan kaksi. On mies sekä nainen, ei muuta. Ja muu kaikki siihen ulkopuolella on esimerkiksi psychological damage in your brain or something else entirely. But still, if we are speaking for English or something like else, I can take multiple examples because some words with English are better than Finland. But also the Prague English is very funny. But for now, if we are picking funny things, it's not that simple what you think. We will take arms if must. Mutta if we have peace, we put down the sword and will just think tea and negotiated. I hope the Finland, suurlähetystö and Venäjän suurlähetystö will talk out and keep themselves in the lines and in their pants, basically. I know the politics is not that simple. I know lots of things, even I'm too young. I'm seeing things, and the people are already seeing things who are older than me. But still, there is reasons for everything, and God will just follow him to the end. For now, this paper what I hold is Finland Defense Force, and that means we will defend if necessary. And this is basically for only for me and my name, basically. And there is saying, let me see. For Espoo kapteen Tag has Joona Norla give me systems for now, and I hope I can serve the country with she if war will come. I'm ready.
if that is necessary. For now, I will wait what will happen in politics world. And this is my one blog. I'm gonna go Oskaren in things. And now you have seen me, but usually not to webcam when I play games because durations. But for now, it's a little bit off, mutta still not matter for me. Some of you notice that I have bit off things. But for now, that is. Good luck for those who serve. May God be with you, Shide.